Hei taas katsojat, minä tässä, Ingmi elävänä. Ja mä ajattelin kysyä, että mites teille kuuluu? Ja mun kuuluu ihan hyvää. Tänään mä oon menossa rytmiseen voimisteluun. Harrastan nykyään sitä aika paljon. Ja voisin puhua vähän mun vasa-elokuvasta. Mä oon menossa sitä katsomaan. Sitten kun se tulee. Sanokaa mulle sitten, kun te kerrotte vaikka, että ootteko te menossa kattoo sitä mun vasaa vai ette. Koska mua kiinnostaa tämä asia, että ootteko te menossa katsomaan mun vasaa tässä kuussa. Joo, se tulee olemaan mahtavaa. Ja kaikenlaista kivaa tulee tapahtumaan. Kello 5 teet joululomalla. Ja joululomalla mä aion oikeasti pitää hauskaa. Ja mitä te teette oikeastaan joululomana? Kun mä taas aion vähän niinku juhlii joulua ja pitää hauskaa. Ja kaikenlaista kivaa. Ja sitten uutena vuotena mä menen tuttujen luo. Pitää uutta vuotta. Siitä tulee mahtavaa. Ja joululomasta tulee mahtavaa. Ja kiitos kun katsoitte. Ja se on moi.